Hyvä, kehu koiraa, taitava koira, ota remmistä kiinni, oikein taitava. Oliko jännä? Hyvä, tule vaan tänne viivalle takaisin. Sitten me otetaan ohi tuon haalariin, eikä nyt tähän viivalle taas niitä. Nyt pidät ainoastaan sieltä hinnan päästä kiinni. Ja haalarin oikealta puolelta, sinä kuljet läheltä haalaria, koira saa väistää jos haluaa. Mutta jos koira rupeaa pakittelemaan, niin houkuttele, ei väkisin vedetä, vaan houkutellaan koira sisällä. Tuolla on toi tuoli. Sitä kiertää sen tuoli ja toisen puolta haalaria täyttää. Ja voit. Ihan sitten. Ja pitkällä hinnalla voit mennä. Pitkä hihna. Teippat vaan. Teippat vaan. Niin tai.